pois, nimittäin sillä sivurella seisoo myös toinen klubin pelaaja, kierteinen etutolpalle. Ja se tippuu klubilasta, alkaa nyt Rakowski erinomainen, pelottaa hienosti. Atomu Tanaka pallon kanssa nousee vetopaikkaan, nousee katsomaan ja lähtee vetoon. Rakowski, hyvä torjunta Tanaka. Ärhäkkäästi ei ole tyytyväinen siihen, miten puolustelin ja miehen edessä. Oi, Rakowski tanssii siinä melko rohkeasti pallon kanssa. Ja näin joudutaan pelaamaan aina Rakowskin kautta. Rakowski hienosti hoksaa Isaksonin aikeet ja rauhoittaa Eninful Lahdelle vaikeaan paikkaan ja hänelle tulee vähän kiire, joutuu pelaamaan Rakowskille vaikean pallon ja Rako katsokaapa tätä huimaa taituruutta. Rakowski ei miestä huimaa. Kuitenkin on 4-1-3-2 systeemiä. Näin ne tulee aika kova tökki. Hassusti käy nyt ja nyt voi olla, että käy hassusti, kun Enrique pääsee. Nyt on niskana paikka, mutta loistava. Ilmeisesti tilanteessa oli paitsion puolella. Jälleen viitikkoa vastaan kova kamppailu ja jalkaa pelataan jo vapaaksi ja siitä lähtee veto ja sitten haetaan Memmö ja Rako. Siitä lähtee kuitenkin Ruen. Oi. Maastokangas nyt nostaa hyökkäystä saumaan ja sieltä löytyy Selman, mikä meidän ratkaisu. Ja se on tällä samantien miehen keskitys. Oi, mikä Maastokangas puskuu ja Rakowski poimii. Maastokangas maalille. Rakowski pyytää palloa sinne boksiin. Mutta se pelataan Radetskylle. Sieltä tulee kansi päähän, joka vielä jatkaa. Heittää tämän korkean ajan. Nyt tulee erinomainen ja onko sille jatkopallonkin paikka.